Mikä? Mikä? Granaatti lentää vitusti. Toi jää niin Tippunut. Mä kerään mun naatin täältä jostain. Mitäkö se mahtaa? Mulla pistin tänne yhden. Tota, löytyy. Oi voi. Joo, mä tipun. Mä käyn respawnissa. Tippunut. Edetkää vaan, et sä täältä mitään saa aikaiseksi. Eteenpäin vaan ukot, ette te täällä näe ketään. Me ollaan tuolla pidemmällä jo. Mä oon ihan siellä. Mä oon ihan kato täällä näissä huoneissa jo. Asa! Granaatti! Arti! Osuma! Otan granaatin. Et sä tohon ois tippunut, ellet sä seisonut siin. Oliks se siin mun tappaa vai? Ok, selvä, ei oo väärin. Aina oikein. Tolleen siihen ovelle, vaan niinku etene. Täytyy mennä niinku eteenpäin. Jos sä jäät siihen, niin takaa olevat kai pääsee eteenpäin. Sit tiputan kaikki. Raato.
Tää on tyhjä, tää on tyhjä. Missä se oli? Ei oo enää. Okei, hyvä. Hyvä, hyvä. Joo, joo. Mä ajattelinkin, että... Wow. Siellä se. Se on yksi tos, tos vuojan takaa. Ok, hyvä. Pukko. Valottu! Valottu!